Tervehdys kaikille. Tänään meillä olisi vuorossa vaan tämmönen ihan nopea tilannepäivitysvideo. Et mä tein tässä ATM 12 vähän pidempää videota, että ne on tulossa joskus tässä kuussa toivottavasti. Te saatatte muistaa sen kasinovideon, minkä mä tein ihan muutama päivä sitten. No selvästi se kasinokin oli nähnyt sen videon. Meinaan ne oli käynyt hikkykostamassa ja ne oli käynyt kleimaamassa siitä videosta klipin. Et mä en nyt näytä tällä videolla sitä klippiä tietenkään, minkä ne kleimasi, ettei ne ota tästäkin videosta mainoksia pois. Mutta se oli kohta 334-405. Mä kerrotaan sen vielä tähän ruudulle, että voitte käydä katsomassa sen siitä videosta. Et siinä kohtaa oikeesti siinä näkyy ihan muutama sekunti sitä niinku kasinosivuun. Sitten siinä on video, kun mä ja Hurhur puhutaan. Ja sit siinä näkyy taas ihan muutama sekunti sitä kasinoa. Et joku 4 sekuntia ehkä per klippi. Ja ne ei oo siis kleimannu niinku pelkästään esim. Jotain ääntä siellä kasinolla, mikä periaatteessa olisi ehkä ihan ok. Vaan legit koko videon, siis sen missä mä ja Hurhur puhutaan, äänet videon niinku jokaisen pikselin siinä ruudulla ja sun korvissa. Et joo, me omistetaan tää video, missä sinä ja Hurhur puhutte. No onneksi meikäläinen on runkannut tämmösiä copyright claimeja joku 1000 h. Et mun ei varmaan tarvii sanoa, että toi on ihan niinku turha väite, koska Suomen tekijänoikeuslaissa lukee näin. Jos joku on teosta vapaasti muuttaen saanut aikaan uuden ja itsenäisen teoksen, ei hänen tekijänoikeudensa riipu tekijänoikeudesta alkuperäisteokseen. Eli periaatteessa, jos esimerkiksi sä niin kun teet elokuvaesittelyn, niin sä saat käyttää sitä elokuvaesittelyä varten klippejä siitä elokuvasta. Sit se ei ole enää se elokuva, vaan se on video susta arvostelemassa elokuva. Ja jos me katsotaan tarkkaan tota mun videota, niin se ei ole enää kasinosivusto, vaan se on video meikäläisestä niin kun kertomassa tarinan ja siinä on muutama klippi kontekstiksi. Että toihan on ihan suora hikkykosto tuolta Drake Mallilta vaan tosta meikäläisen videosta, että ne haluaa vaan niinku vähän rahaa edes takaisin oikeesti, bro, me tarvitaan meidän pennit. Et ne ei edes niinku, ne ei edes vaan suoraan ottanut sitä videota alas, ne oli silleen, että ei, me halutaan rahat tästä, mut se video saa pysyä. Mut joo, eiköhän meitsi servaa noin, että todennäköisesti tos käy niin, että toi kleimi on tossa ton 30 päivää, ja sit se menee vanhaksi, ja sitten mä saan mun rahat tosta videosta, että onneksi tää YouTuben tekijänoikeussysteemikin on parantunut, että ensinnäkin mun ei tarvii enää lähettää noille niin kun yrityksille mun koko nimeä, osoitetta, puhelinnumeroa ja kaikkea tommosta, vaan siinä voi vaan niin kun selittää, että miksi ovat väärässä ja pelkkää niin kun nimi riittää. Että esimerkiksi, jos muistatte Pinkku-Pinsku-keissiä, tästä on tulossa video. Niin sehän copyright claimas mun videon, niin kun mä sitten niin kun halusin sen mun videon takaisin, koska se oli mun oikeudella tehty asia, niin se sai niin kun kaikki mun osoitteet ja puhelinnumerot ja kaikki, että Pinkku-Pinsku soittele mulle. Se numero on vielä sama, soittele mulle. Mut niin, se on hyvä, ei oo tommosta enää, koska kuka vaan pystyy ottaan minkä vaan videon YouTubesta alas. Ennen vanhaan, sen ajan kun se video oli alhaalla, niin sen videon alasottaja sai kaikki mainostulot siitä videosta. Mutta nykyään se menee silleen, että YouTube pitää ne niinku tallessa, ja sitten se kumpi voittaa sen claimin, niin se saa ne rahat. Että ei pysty tolleen enää kusettaa niitä massejakaan siitä. Ja sitten, voitteko kommentoida semmosia about ihmisen kokoisia eläimiä kommentteihin, että mä tarviin niinku semmosia videota varten, että miettikää semmosia eläimiä, mitä vastaan niinku saattaisitte pärjätä tappelussa, mutta se olisi haastavaa. Semmosia eläimiä tarvisin lisää kommentteihin, koska mä en keksi enää niitä. Mut joo, meitä jatkaa videoiden tekemistä ja sit lähtee Ahvenanmäelle Olavin kanssa juhannukseksi, että hei hei!